Ei helvetti, tuut sinne, tuut vanhalla se turpaa. Tää on tarina pappa kiimalaisesta ja Eijasta. Jee. Yeah. Sivuosissa Niki ja ponihäntä runkkari. Let's go. Ajelin kerran Slagenilla ihan rauhassa itäsellä. Pappa kiimalainen voiton haluissaan tuli ja vetäs minua naamaan. Olin selittämässä. Ei, tää on paska biitti. No, mikä niin, sitten on parempi biisi? Ei mikään, minä haluan istua täällä rauhassa. Mikä helvetti mun silmistä. Kyytti tuli sinne. Tuo on rommani, se on rosku. Oi sie, avat sie ikkunan hoi. Ootakin mä en saa sitä alas. Miten? Moi. Ai et sie ollutkaan rommani, no ei sit mitään. Okei, okay, moikka. No ihan rehellinen esi kansalainen oli sinne. Sen aikaisemmin jäi sen kaverin. Elikkä sun kaveri otti sut panttivankiksi? Ei. Alunperin ryöstö? Ei, mä olin kyllä hänen mukanaan siellä. Sen eli olit ryöstämässä? En ole ryöstämässä, mä olin vaan mukaan. Siis sanot siihen, että siellä lähdet kaverin mukaan asekauppaan ja oot ihan puhtaat pulmusit puussissa. Myönnät, että sulla on ampumaisen, sulla on putkikassi mukana, sulla on moottorin pyörällä, sulla on kypärä, sulla on maski. Nyt saatana, hei, mene mökkiin siitä pienikin. Älä maskista. Voi jumalauta, mikä keissi. Sillä ei ole mitään väliä, onko se ajovarustetta, mutta sä oot tässä tilanteessa puhunut itsesi niin helvetin pahasti pussi, että ymmärrä. No niin, mennäänkö samalla saranoilla? Jees, mennään sinne. Ja lähetään nyt, mä en jaksa enää kuulla tätä samaa storin toistamista. Let's go! Tää on ihan niinku, let's go lehmät, no vettä palloa. Olehan rosvo siekki, no niin. Ei oo homma vielä. On. Kyllä sä oot nyt poliisi ylijohtajalle jo valittaa teistä seuraavaksi. Voit sanoa, että pappa kiimalainen on mulukku. Hyppä. Mulukku, sanoit sille. No niin, mennään tulee. Tätä kuuntelee joka päivä vittu. Pappa, mennäkö herran tarpeeksi, kun naiset... Eihän mie nyt jaksa helvetti itsestä selvästä, kun asiasta lähti. Se puhuu samaa tarinaa kiertää ympyrää jatkuvasti. Ja sitten tämä, joo, oli se sittenkin mun kaveri. Mä, hei, hyppäsin punnelle. Poliisin vastustaminen, jos se lähti. Nää hyppää. Kiitos. Mut joo, tässä mitä kuuntelin, niin en kerry kauaa kuuntelemaan. Minulla on oikeuksia. Ihan lennyt satele. Ahas. Yes. Tän. Mennäänkö alakerttaan vai haluatko pihalle? No vie alakerttaan. Terve. Mitä se on? Joo, meni taas. Eikö laittomasta assista ja ryöstöyrityksestä pääse pankkiin? Ihan tota... En tiedä puolella. Hei! Pelikannat pysäytti. Just miten on kehunut, että Mossi on sulla hyvin aina. Jumala! Miksi? Miten sitä käytetty? Ai sä! 3-8 vahinko oli juu. Ei se taitaa. Nää meidän käsitutkat laukki käsi. Otettiin käsitutka niin. Vittu! Jersi! Tiedätkö miten kovaa ajoit? 50. 127. Oi. Ei, meillä oli kiirettämme tota, makuuhuoneeseen tuonne keskimalle. Ai, siinä tapauksessa, no niin, jatkettais matkaa, no niin, joo. Menkää ihmeessä. Heippa. Joo, tarviko saattaa, onko miten ovuloitsi nyt pahasti sinne? Onko ovulaatio ja vauvatiko homma, että? Joo. No niin, ja sittenhän mennään ajakkaavaan perässä niin kovasti koetukukkeen. Joo, mennään. Joo. Joo, tää on kuule paha. Nyt on keikka. Jumalauta, jos on tämmöset tilanteet, niin pitäähän se nyt satana päästä.
takas kaupassa ja tällaista on muuta. Te nyt te ihan just tunnustatte niin. Mä voin auttaa jos se häiritsee, niin tehdäänkö tuu tämmönen, niin enää ennä sitten pois. Oi jumalauta, ota pois. Ota pois. Saatana. Ota pois. Stop. Oi jumalauta, minä näen mitään. Apua. Hei. Hannu auta. En minä tiedä mitään. Ota pois. Keskimaahan lähti tommonen vaaleanpunainen limusiini, löi meille pussi päähän ja lähti karkuun. Onko sullakin pussi päässä? Jaa, essua kohta. Ei, ei mä saa pois. Minä en saa pois. 89-7 nappulat liittyy. Tee toista liittyy. Ei päästä perään, kun kuskilla on pussi päässä. Etkä nyt yhtään laita mitään peukkuu minun. Pussi tulee oikein. Tuletteko saamaan kilpeä ylös? Nyt lähti. Noniin. Minne pääsee minun? No vittu, aja sinä! Molemmat ammuttu rellulle. Kuitti, mä oon mun kanssa yhden rellulla. Täällä on 50 maassa. Mikäs tilanne siellä keskellä? Yksi poliisi tippui ja kaksi rosvua ammuttu. Tuolla on yksi vielä auton takana. Onko se tilanne ohi siellä? No. En suosittele. Kyllä. Ja siin nyt meet. Oho, kato kun siihen jäät vielä siihen. 40 irtautuu moottorit ja parrat. Heppa! Joo. Mene nyt! Joen parassa. Se on parassa. Hän meni hyvin. Joo, 3 menossa. Ai vittu. Ai, miten mä vastaan irti? 4 kertaa tuu tästä. Oi, sinne meni hästäkin jäkin jokki. Oh. Kunnes tosta vetää joku Itali GTO 3,5 ohitti. No se. Niin sekin on. Siinä kohtaa menee hermo. Niin mennekin. Jaa, kato, lehtokurppahan tuolla menee, joo. Siellä se lentää. Lehtokurppa. Mitä? Saattiin rosvo kiinni. Tää vissi hyväksyä se fakta, että mä saan ajaa tällä autolla. Niin. Mikäli. Älä turhaan mätkistä. En minä turhaan mätkikkä, satana, josko poliisia hakkaa turpaa tielen. Vittu, mikä imbesili, satana. Ei mitään. Ah. Pääset sä ylös, jos nolla kutonen. Joo. Ota nyt pää pois kuitenkin sieltä essanpöntöstä. Ei vittu, emme pääse tätä ylös. Etkö? No niin. Sitten vielä. Ei vittu. Vittu mikä api. Au. Jaha. No niin, kädet alas. Eiku ylös. No niin. Ylös.
Joo. Perkele. Tulee useampi kyllä. Tulee aika paljon, niin mä lähden kanssa sinne. Ui! Jutu tästä siihen välille. Arvasin. Hyvä. Kiilata. Epä, ei mä. Lomakas ja kumppanit lähtee siilojen kohdalla pohjoiseen päin karkkuun tommonen pinkki BMW-merkkinen henkilöauto. Mä pitää ottaa kiikarit tuosta noin. Rötna. Ylinopeutta saatana. Kädet! Monta niitä oli siinä vielen kaksi. Ammuttaan taas. Tää on paha, tää on paha, tää on paha. Ai. Tää on tähän näköradio sinne. Kutti. Kyllä lukitsit nyt tuo. Menikö tästä niinku vasoja? Mistä läpi? Kuka tänne putos? Ei, tää se ampuu se. Olen mä tasen pettänyt. Se lähti tästä ajamaan karkkuun etelää kohti. Meidän yksi kaveri tipahti tähän. Kun siinä on se bilepaku siinä nurkan takana, että se on aika laittoman värineet, jos he voisi vähän vaihtaa siihen väriin. Selvä! Me maalaan sen keltaiseksi. Miten? Pappaa. Ei pappaa. Elä nyt! Mitä helvettiä siettii? Sai komennon, että vähän laittoman värinen kihveli on ja piti muistuttaa, niin miettii, että minä maalaan sen itse keltaiseksi. Kiitos. Niin ei tarvi muistuttaa nyt, että se on väärän värinen, pappa. Kun se on ihan kuseen keltainen. Ei pappa, saata. No. Onks täällä kaikki työdessä? Joo, mie... Prismalla ei lähe. Täällä on näin. Vittu. Puutakka nyt kaikki perkele kilippasella. Täällä on vittu jorma. Mikä vitun pomppu toi oli? Äi! Molemmat on täällä rannassa. Pasi vittu vaan. Heittää sen autosta pois. Ei, kokeilla herättele. Laittakaa se vaikka nukkumaan tai jotakin, jos se nukkuu aikuista oikeesti. Täh.